Se olisi sitten morjesta vaan kaikille ja tästä sitten alkoi, mä ajattelin, että mä lähden käymään tässä pienen lenkin samalla teen tai kävelyn tästä ja ajattelin, että jos kävis hakeen kattoon, että mahtuuko mun reppuun pari postipakettia. Jos ei mahdu, niin sitten ei mahdu ja ei siitä sen enempää, otin repun mukaan ja tämän kaikista isoimman repun, mitä meikäiseltä löytyy, niin mukaan, että ajattelin, että jos mahtuisi mukaan sitten. Ehkä takki olisi voinut olla vähän talvisempi takki. Ja eikä millään tavallisella pitkähihaisella paidalla mentäisi täällä pakkasessa. Näin olisi voinut vähän laittaa talvisempi takki päälle. Täällä on aika vilakka tää ilma on täällä, mutta antaa mennä. Ja aurinkolasitkin olisi ehkä voinut ottaa silmille mukaan. Kun tuolta toi aurinko kohta paistaa tuolta, se paistoi jo tuossa, kun mä lähdin tuosta pihasta, niin se paistoi aika lailla silmille toi auringon vaalo. Niin olisi aurinkolasit voinut laittaa silmille, mutta en laittanut, mutta tämän otin tän mikä D-joukkue, mikä tää on, Jyväskylän vai mikä tää on tää D. Sen mä otin nyt. Ja semmosta. Joo. Kyllä täällä on aika lailla pakkasta on. Mun pitää tarkistaa, että otiks mä otin. Kyllä mä otin. Mä jatkaas nyt hetki. Noin. Kyllä mä maskin otin mukaan, että tuolta se aurinko paistaa nyt sitten. Kyllä mä maskin otin mukaan, että jos mä kauppaan meen postiin, niin mä laitan maskin totta kai. Ja mulla on onneksi noi henkkaritkin mukana, että mä saan ne postipaketit. Että sellaista, että kyllä mä kyllä käytän maskia ihan varmasti. On täällä sen verran kylmä täällä, että kai sitä pitäisi palata kotiin hakeen talvitakki päälle. Parikin saa kävellä tällaisissa pakkasissa, niin pitäisikö mun hakea kunnon talvitakki niskaan, kun on täällä kylmä. Tää on ihan vilulla karauttelee. Ja laittaa kaulahuivia niskaan, ettei tässä jäädy tässä kävelemisessä. Naama jäätyy ihan varmasti. Tuntuu luissa ja ytimissä toi kylmyys, mutta onneksi kohta pääsis johonkin lämmittelee. On täällä sen verran kylmä, että on kyllä heikkoja hirvittää. Ainakin meikäläistä hirvittää tähän kylmyys täällä nyt. Oi, hitto täällä on viileä. Täytyy laittaa talvitakki seuraavan kerran, kun ulkoilee, niin laitetaan talvitakki päälle. Joo. Seuraavan kerran talvitakki niskaan, kun lähdetään ulkoilee. Joo, ei millään kesätakilla tai syksytakilla enää näissä pakkasissa kuljeta täällä. Tulipahan nyt luikautettua tää syksytakki päälle vielä. Kun mä ajattelin, että ei täällä nyt niin kylmää, mutta onhan täällä pakkasta ihan riittämiin. Joo. Sellaista. Kylmä on ja ei sille voi mitään. Pakkasta on. Joo, en ole mikään kylmän nautiskelija. Mä en mene lämpimästä säästä tykkään kuin kylmä ilmasta. Kyllä meikän on semmonen lämmin ystävä enemmäkseen kuin kylmän ystävä, mutta näissä merkeissä mennään. Toivottavasti kun tässä kävelee, niin lämpiäis toi iho ihan vähän kuin tuntuu luissa ja tuntuu jo, että iholla menee kylmää ilmaa, menee iholla. Se oikein vilulla ottaa sille iholle, kun se tulee kylmää iholla. Ja kun kotiin pääsee, niin kyllä täytyy sellaiseen lämpimään suihkuun mennä. Mennään ainakin vartiksi. Lämpimään suihkuun pitää heti mennä, kun kotiin pääsee. On tällainen sen verran kylmä täällä ulkona. Enkä mä vittis enää palata hakee mitään talvitakkia, kun mä näin pitkällä kävelemässä. Mutta joo, sellaista. Ei tässä sen kummempaa. Niin katsotaan. Joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjesta, onneksi tässä voi vähän aikaa lämmitellä tässä, kun tässä on tää lepälän kakka. Voi mukavasti lämmitellä tässä. Jatkaa tästä ihan kohta matkaamista. Joo, vähän lämmitellään ja sitten jatketaan matkaa. Näihin kuvia tunnelmiin.
No niin, morjesta, morjesta. Ja nyt tehdään rasitustestiä tässä samalla. Pientä rasitustestiä tälle meikäläisen digikameralle tässä pakkasessa. Pakkasessa tehdään rasitustestiä, että mä kävin hakeen postipaketin ja mahtui hyvin tohon mun reppuun. Niin kuin mä ajattelin, että se oli semmonen paketti, että se mahtui reppuun mukavasti. Mukavasti mahtui reppuun toi paketti. Niin nyt mä teen pientä rasitustestiä samalla tässä. Mä tarkistan, että mun GoProkin on tuo on. Tällä mun digikameralla. Jatkaas nyt hetki, kun mä saan sen selkään. Kun reppu ei mahdu melkein selkään, niin tehdään pieni rasitustesti tässä pakkasessa tälle meikäläisen digikameralle. Et miten se rasitustesti onnistuu tässä pakkasessa. Sain sisällä vähän lämmiteltyä tossa justiin, kun kävin K-kaupan nurkilla, lämmittelin ensiksi ja nyt lämmittelin tossa SS lämmitteli hetken ja nyt mä lähdin sitten painottaan siihen malliin kotiot tossa, että hippurat vinkuu, niin mä painotan kotiin päin tässä nyt. No hitto soikoon. On se täällä mun taskussa. On se tuolla taskussa toi niin kuin kameran linssin suojus. Se on tuolla taskussa ja tehdään pientä rasitustestiä täällä pakkasessa tälle digikameralle, että kuinka paljon pahasti tää ottaa itsensä tässä kylmässä pakkasessa. Joo, kylmä tuuli täällä on ainakin, sanon ääni. Nyt mä sain se haettua sen paketin. Ai, että kun on kylmä, voi morjes kun on kylmä. Täytyy ottaa talvitakki niskaan ensi kerralla kun ulkoinen. Ei millään kesätakilla mennä enää tai syksytakilla luikautella menemään. Ja kyllä pitää olla joku villapaita alla ennen kuin lähtee liikkeelle. Mulla on joku T-paita, normaali pitkähihanen alla ja kesätakki. Tai kesäinen tai kautta syksytakki, niin kyllä se kylmää tulee. Se ei ole lämmin. Oo yhtään lämmin. Lämmin ei oo yhtään tänä, kun tuulee kylmästi. Niin kyllä se vilulla karauttaa toi tämmönen tuuli, kun tässä kävelee. Niin morjes, mutta onneksi mulla naamassa on vähän suojaa tossa naamassa, niin ei naama palellu, kun jäätyy vaan toi viikset ja parta vaan jäätyy. Onneksi ne suojaa vähän tätä meikäläisen olemusta, että ihan naama ei ole ihan jäässä. Mutta joo, sellaista. Katsellaan sitten, kun kotiin päästään, mikä on tämän päivän tilanne, kun kotiin päästään. Mutta kyllä mä ajattelin semmoiseen lämpimään suihkuun tästä hippulat vinkuen mennä, kun mä kotiin pääsen. Niin mä kyllä vedän semmoiset suihkut alle, että heikkoja hirvittää, kun meikäläinen suihkuttelee. On sen verran kylmä, että kun ei saunaankaan pääse, niin pakko se on suihku sitten pistää päälle, kun ei tonne saunaan ei pääse, niin suihkuun on mentävä. Lämpimään suihkuun mennään sitten, kun ei tonne ollenkaan tonne saunaan ei pääse, niin mennään suihkuun sitten. Näin se menee. Karvanaama luikahtaa suihkuun. Näin se vaan menee. Joo. Tällaista. Pikkulinnut vaan visertelee ja sellaista. Mun alkaa sormet olla aika kohmeissaan näissä tumpuissa meinaa. Sormet on aika kohmeissaan näissä tumpuissa, mutta ei se mitään. Vauhtia on kiristettävä, että kotiin pääsee. 2 kilsaa on jo kävelty. Ja sellaista. Nyt sitten kotiin luikahdetaan äkkiä lämpimäksi siihen suihkuun. Mennään lämpimään suihkuun sitä aika nopeasti tästä sitten. Sitten mennään ja katsellaan sitten, mitä sen jälkeen touhutaan sitten.
ainakin kahvit keitetään ja semmoista. Nyt se on kevyt, kyllä on kevyt olo, kun mä luikautin 2 karjananpiirakkaa juustolla ja salaattia. Niin on kyllä kevyt olo. Ei oo yhtään rasvainen, ei kun juustoinen tai rasvainen olo. Ei oo yhtään juustoinen eikä rasvainen olo, kun on syöty kevyttä salaattia. On kevyt olo. Eikä maha oo turvoksissa. Joo, näin se menee. Kun syö salaattia, niin maha ei pömpötä. Näin se menee. Eikä oo turvota yhtään. Eikä tuu juustoinen tai rasvainen olo, kun syö salaattia. Näin se menee. Joku on taas luikattanut maskinsa siihen. Siihen on taas joku luikattanut maskinsa siihen. Ai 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 ai. Ensimmäinen maski pitkään aikaan taas maassa löytyy. Mutta joo. Näin täällä. Saatiin hyvä lenkki tästä aikaiseksi, kun mäkin kierrän tästä. Vähän yli 2 kilsaa kierrän tästä Lempäälän ympäri, niin saan mukavan lenkin aikaiseksi. Sormet vaan meinaa jäätyä täällä. Tuntuu sormissa aika kylmältä, niin pitää hommata paremmat hanskat kotoa lähtiessä. Ettei varmaan sormet palellu. Näin se menee. Ja sellaista. Mutta nyt kahvinkeittoon ja suihkuun. Katellaan siitä sitten lisää, mitä muuten touhutaan. Rupeskohan tänään tulee lunta. Mutta ainakin toi aurinko meitä hellittää tuolta. Mukavasti se antaa voimaa toi. Aurinko antaa meille mukavaa voimaa toi auringon paistelu tähän pakkaseen. Tähän pakkaseen. Mutta ainakin tässä on se hyvä puoli tässä kylmässä ilmassa, niin kamera ei ainakaan tule. Niin kuin kamera ei niin kuin kuumene. Sitä ei voi sanoa, että kuumennusongelmia kamerassa. Se ainakin jäähtyy mukavasti täällä pakkasessa. Mutta ainoa mikä puoli tässä pakkasessa on siis sitten se puoli, että kun päästään sisälle, niin ei heti laiteta kameraa päälle, vaan täytyy odottaa jonkun aikaa. Täytyy odottaa sitä jonkun aikaa, että kamera lämpiää, ettei sitä heti kylmänä laiteta sisällä päälle. Näin se menee. Mut joo, tää on tämmönen pieni kameran rasitustesti näin pakkasella. Testaillaan ja rasitetaan ja testaillaan. Ensimmäinen rasitustesti on menossa kameralle pakkasessa. Mut joo, ihan hyvähän tässä tuli. Niin ja sitten huomenna täytyy käydä pari telkkaria viemässä pois. Pari telkkaria pitää huomenna käydä viemässä pois sitten. Mut ei siitä sen enempää. Mut joo, tulipahan se nyt luikautettu. Mut joo. Näin se nyt menee. Nyt on ulkoiltu ja se on mukavaa se. Ehkä enemmän sais lämpimämpää olla, kun luikahdin vähän liian kevyellä vaatetuksella niin kun ulkoille. Ei housuissa, ei jalat oo kylmät, mutta muuten tulee kylmä, kun takki on vähän liian hepponen meikäläisen ulkoiluvarustukseen. Mutta muuten on hyvä. Pipo on just sopiva hyvä. Ja kaikki muut on ihan jees. Parta näyttää niin jouluselta. Ai että se näyttää jouluselta. Ai että näyttää jouluselta. Näin se menee. Mutta joo. Tällästä. Tällä kertaa. Täällä sitä mennään kovaa kyytiä. Kotiopäin ja kyllä se tästä.
Kyllä. Kyllä se näin on. Mitähän se kello huutaa meinaan nyt? 14, 18 yli 2, 14, 8, 8, 14, 18, eli 2, 18 yli 4, 2. Näin, se on sen verran, se on. Kyllä, kohta 20 yli 2 on kello kohta. Ja sellaista. Kyllä se siitä mukavasti menee. Joo. Oho, tuli toi lumihiutalle tohon silmälaseihin, niin ei oikein näe tietystä kohdasta. Näkyy vaan toi, että siinä on tommonen lumihiutalle kopsahtanut tohon silmään laseihin. Että mun on silmälaseihin kopsahtanut toi lumihiutalle, niin siinä on jälki siitä. Siitä kun katsoo eteenpäin, niin näkee vaan kun katson eteenpäin, niin näen vaan tommosen tietyn jäljen tasa silmien kohdalla, suoraan silmien kohdalla. Laseissa on jälki, eikä pääse pyyhkimään sitä millään, mulla ei mitään putsautus. Mulla on paperia, tuo repussa olisi paperia, mutta mä en rupee nyt sitä kaiveleen tuolla. Repusta mitään kaivelee. Mutta joo, ensimmäinen kunnon rasitustesti kylmässä pakkasessa kameralle ja katsotaan miten se suoriutuu. Tämä ei ole mikään talvi. Tämä Panasonic ei ole mikään talvikamera. Niin kuin sanoin, kamera ei ole talvikamera, vaan kesäkamera. Tämä on kesäkamera, ei talvikamera. Niin sen näkee sitten, miten tämä suoriutuu tästä talven pakkasista. No ei, täällä nyt jonkunlainen pakkasen, mutta sit kun tulee enemmän pakkasta, niin varmasti niin ja talven pakkasissa akku meinaa. Joo, mut nyt mä pistän pillipussiin akku meinaa niin ja näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Tai ei se nyt ihan vielä niin ja on siinä yksi tolppa vielä akkua, mutta voidaan kohta pistää pillipussiin ja sipasta kotiopäin. Näin täällä tänään. Oikein mukavaa pakkasta kaikille ja railakasta, kylmää, talvista ilmaa kaikille näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tällaista kävelyä tällä kertaa. Näin. Ei muuta kuin nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.